No niin, tervetuloa seuraamaan Power Grip Pro Touria Jyväskylässä. Kauden avauskisa täällä Suomessa pidettiin 5-6. toukokuuta 2017. Ja siinä on kärkikortti meikäläinen, Ville Koutonen, Miika Voutilainen ja Teemu Nissinen. Kärkikortti yllättäen täydentää ehkä Miika Voutilainen ja Ville Koutonen. Ei ole ehkä semmoset ihan yleisimmät nimet tuolla, mutta hienoa, että saadaan lisää kovia kilpailijoita. Meikäläinen heitti tässä ykkösväylällä vähän liian tommosen suora heito. Meni vähän liian pitkälle, että tässä pitäisi hakea tämmöstä heittoa, mitä Ville hakee, eli tämmöstä, mikä oikeasti tulee reippaasti tonne vasemmalle ja päätyy sitten tohon keskelle väylää, mistä on tommonen suorempi linja tonne korille. Eli tässä väylällä pitää heittää tonne sweet spottiin, tonne hiekka-alueella keskellä väylää avaus. Ja siitä on sitten vielä semmonen, riippuen avauksen mitasta, niin semmonen aika perus lähestyminen tonne korille. Teemulta erittäin hieno finaalikierroksen avausheitto. Nätisti kurvaa ylitte ja tulee sitten ihan nätisti täydellisesti tonne aukolle ja skippaa vielä sinne sisälle. Miika siis heittää pääasiassa apsia. Älkää ihmetelkö, jos niitä lähtee vähän silloin tällöin, kun niitä lähtee käytännössä niinku koko ajan. Et Miika heittää pääasiassa apsia. Villeltä erittäin hieno lähestyminen. Toi green on tosi paha ja se tuli ihan täydellisesti sinne päälle. Ja kuten sanoin, niin mulla oli tämmönen liian suora heitto. Se tuli liikaa tänne oikealle, mistä mä jouduin sit pistää tommosen kikkaheiton tän kulman takaa. Ja Teemullahan oli tää erittäin mainio avaus ja se oli tommosella niinku puttietäisyydellä jo, että pystyi heittämään se lähestymisen puttaamalla. Miika on kahdella heitolla tuolla korista vasemmalla. Sieltä oli hankala putti. Eli paari tulossa. Mä jouduin vetää tosta itse asiassa ton tangon alta mun putin. Ja sitten ton pystyssä olevan pidikekoivun oikealta puolelta tosta niinku kulmasta. Ja mä näin siitä vaan korin oikea yläkulma. Et mun piti vaan niinku yrittää heittää se putti niinku täydellisesti siihen kohtaan koria. Et mä en nähnyt siinä niinku koko koria, mut mä en halunnut ottaa haaraputtia, kun mä tiesin, että se riittää. Kunhan mä näin jonkun kohan siitä korista, niin tähtää sit vaan siihen kohtaan. Sitten on väylä 2, mittaa 106 metriä. Tää on tämmönen meikäläisen maksimi foremitta, että tästä hirveästi pidempiä mä yleensä en lähde hakee. Että tässä voi vetää fore hysseä tai vasuri hysseä tuolta puskien yli, mitkä on matalia. Ja sit heittää noitten kahden koivun oikealta tai vasemmalta puolelta. Tää tulee nätisti. Tää oli mulle hyvä väylä koko viikonlopun ajan. 2 kakkosta oli jo alla tässä vaiheessa kahdelta ensimmäiseltä kierrokselta. Tässä nähdään tää peruslinja, mitä monet oikeakätiset heittää backhandilla. Se jää Villeltä vähän matalaksi. Siitä jää sit vielä semmonen pieni lähäri. Ja Teemullehan tää on selkeä valinta heittää tuolta vasemmalta puskia yli hyssellä. Ja vähän menee liikaa oikealle, mutta kuitenkin ollaan ihan hyvillä paikoilla siellä. Ja Miika lähtee vetää apsia taas. Ja mittahan Miikalle riittää 106 metrisellä väylällä ihan helposti. Tää taisi osua tonne koivun latvaa. Ja siksi se jäi vähän vajaaksi, mutta mitta niinku riittää Miikalla tämmöisellä väylällä ihan kevyesti. Villeltä tämmönen ehkä 30-metrinen lähäri tai 25 hakeekin vähän puttia siinä. Miikalta pientä runia myös. Teemulta ehkä tommonen finaalikierroksen jännitysputti, että oikeastaan tommonen eka varsinainen putti, mikä helposti jännittää vähän. Meikäläinen niin muistaa jännittäneen, niin vaikka tossa oli vaan ehkä 5,5 metriä jäljellä. Teemul kuitenkin paari. Sama juttu muille. Meikäläisellä Lonely Birdie saan T-boxin. Siirrytään sitten väylälle 3. Väylä 3 on tämmönen par 4. Heitetään avaus joko tosta alhaalta käpistä tai sitten tälleen tuolta ylhäältä. Sweet spotti on tosi kaukana, mihin meikäläinen hakee, mutta tosta väylää pitkin näkyy, kun nousee tommonen rinne, niin siihen yleensä yritetään pelata. Niin kuin Villekin yrittää. Ja tää on doglegi, että
ekaksi mennään about 130 metriä suoraan ja sitten loput 50 metriä, 50-60 metriä mennään sitten vasemmalle taas suoraan. Ja Teemullahan riittää käsi helposti yli. Ja tää oli erittäin hieno heitto. Heittää nätisti tonne ihan keskelle väylää, ehkä vähän vasempaan reunaan. Ja Miika lähtee heittää apsia. Tää oli tosi nätti apsi tohon ihan täydellisesti tohon rinteen yläosaan. Mistä on sit hyvä jatkaa, että tosta pääsee tekemään hyvin paaria. Ja Villellä oli hyvänäköinen avaus, osui siihen oikealla oksaa, päätyi tähän väylän vasempaan reunaan. Ja tääkin oli, vaikka heitto jäikin vähän matalaksi luultavasti, niin oli ihan hyvällä paikalla vielä kuitenkin tuossa rinteen yläosassa, mutta rollas harmillisesti takas. Miika lähtee heittämään tämmöstä vähän hänelle harvinaisempaa vasuri-bäkkäriä, varsinkin kun heitetään tämmöstä trickimpää heittoa, mikä kaartaa oikealta vasemmalle. Meikäläinen hakee, mulla on hyvin täällä väylä oikeassa reunassa tää avaus. Heitän M3 jatkoheiton, tästä pääsin nätisti hakemaan. Siinä oli vähän hankala paikka, mutta pääsin kuitenkin siihen ihan 3-4 metriä. Teemulla oli hänelle hankala paikka vasenkätisenä varsinkin, tai itse asiassa olisi ollut oikeakätiselläkin ihan yhtä hankala paikka. Että vaikka se olikin hyvin tossa väylällä, niin ei syystä tai toisesta päässyt kuitenkaan pelaa tuota väylää pitkin, koska oli ilmeisesti niin jyrkkä se alkukäännös. Miika vetää nätisti milliin. Tuommoiset heitot on Miikalla aika helppoja. Ei oo oikeastaan, niinku, vaikka on puita edessä, niin ei vaikeuta sitä heittoa juurikaan. Teemulla oli itse asiassa tosi hankala paikka, vaikka se ei täältä sivusta niin hankalalta näyttänytkään, mutta oli kuulemma semmonen tosi pieni ikkuna, mistä piti lähteä hakemaan. Se oli siis birdie-haku ja Teemulla oli tosi hyvä birdie. Ei kun paarihaku. Anteeksi, paariputti. Nätisti uppoo. Villellä on vielä tämmönen, olisiko tää bogiin vai tuplabogiin? Mut joka tapauksessa on hyvä putti. Tuplabogi tulee. Kutonen. Toi väylä on siis normaalisti par 5, mut kisoihin se laitettiin par 4. Et kutonen ei oo ollenkaan mikään erikoinen numero tuolta väylältä. Sitten on väylä 4, par 307 metriä alamäkeen, vaikkei välttämättä videolla siltä näytäkään. Lähdin hakee itse putterilla PA1. Oli vastatuulta, vähän käänsi liikaa yli ja oli vähän liian vajaa. Teemulla, kuten näkyy, niin kiekko flippasi, että siinä oli niinku oikeasti ihan vastatuulta. Että oli vaikea heittää. Miika heittää taas apsia, 4/4 apsit. Siis 4 väylällä 4. Miika on heittänyt apseja. Sitten on Ville. Ville lähtee vetää suoraan, olisiko väylädraiveri kyseessä. Ja nätisti tulee vähän kaartaa lopussa liikaa vasemmalle, mutta itse asiassa ottaa tosi nätit kikit tohon ihan keskelle. Ja toi on itse asiassa yllättävän paljon alamäkeä. Teemukin lähtee varmaan laittaa alle, veikkaisin, mutta just lipuu siitä reuna yli ja lähtee liitämään sinne korista pitkäksi. Et luulen, että haki kuitenkin ihan alle. Mulla oli tämmönen tosi tricky paikka. Piti vetää puitteen yli, mutta päästä tosi nopeasti alas, niin vedin A2 tollasen backspin putin. Backspin hysseputti. Aika semi-yleinen. Joutuu tekemään konsanaan. Teemulla oli tommonen vähän pidempi putti vielä jäljellä. Tosiaan ton takia luulen, että yritti kuitenkin alle, mutta just meni. Itse tein itse asiassa ihan saman virheen, että yritin alle, mutta tuuli tai joku muu kannatteli sitä puttia sellainen, että se meni just tosta rinteen yli ja meni sitten tonne about 8 metriin vielä ja otin itsekin bogi. Teemulla bogi, Miikalla nätti birdie, Ville ja meikäläinen paareilla. Väylä 5, 80 metriä. Tää on ylämäkeen, että joutuu heittämään ehkä vähän kovempaa. Hysseväylä, Miika luonnollisesti vetää puitteen yli, eli ihan suora väylä hänellä. Itekin itse asiassa ajattelin, että heittäisin apsin, koska tää väylää pelaaminen
niin toi linja on oikeasti todella tiukka. Mulla kävi itse asiassa aika hyvä tuurikin. Osuin 2 kertaa itse asiassa tuohon samaan koivuun, mutta tässä viimeisellä kierroksella nyt kävi paljon paremmin sen kanssa. Mutta toi on tosi tiukka linja. Et siinä pitäisi saada menemään se kiekko tosi jyrkästi vasemmalle, mutta samaan aikaan sen pitää pysytellä siellä väylän oikeassa reunassa, koska greeni on siellä. Tässä pitää vetää tosi tiukka, mutta ei saa sit kuitenkaan vetää liian tiukkaa. Teemu lähtee vetää putterilla vaan tuollaista perus annukkaa, ja itse asiassa vasurille tää on aika hyvä väylä siinä mielessä, että ne saa sitä flexiä niin, että se kiekko pysyttelee tossa väylän oikeassa laidassa sit kuitenkin lopussa vähän paremmin kuin oikeankätisen päkkäri hyssä. Ville lähtee ehkä vähän antaa runia, päätyy vähän liikaa vasuriin. Meikäläisellä olisi varmaan vielä joku parikymmentä metriä, ainakin 15 metriä. Ja muistan, että lähdin kyllä runaamaan, mut joo, oli tommonen vajaa ja liikaa oikealle. Vankala paikka. Villelle tosi nätti paariseivi. Se tuntuu aina hyvältä, kun pääsee, tai kun onnistuu seivaamaan paarin kuitenkin tollasella merkittävällä putilla. Ei ollut mikään helppo vielä, että oli siitä varmaan vielä 7-8 ainakin. Teemulla helppo työ. Itse asiassa kun on tämmönen korotettu kori, varsinkin näin korotettu, niin tommonen vähän lyhyempikin putti voi muuttua aika hankalaksi, jos vähänkään tuulee. Että ihan eri meininki kuin puttais sit taas tasaisella korilla. Kaikille paarit, toi on vaikeampi väylä mitä vois kuvitella. Nyt on väylä 6. Tää on tosi paljon alamäkeä. Tää väylä. Miika vetää apsilla. Meikäläinenhän heitti tässä holarin kakkoskierroksella, voi mennä kattoo YouTubesta. Lähin tietysti hakea samaa heittoa samalla kiekolla, PA3, tommoista vähän suoristavaa heittoa. Päädyin laittaa vähän liikaa hyssejä jopa, mutta se on parempi kuin että laittaisi liian vähän, koska sit helposti joutuu tonne oikealle. Teemu vetää kans putterilla, todella nätti heitto, hyvin liitää. Ja ottaa itse asiassa hyvät kikitkin vielä väylällä. Ville tämmönen nätti paikka runaa, tosta on kiva kun on paljon alamäkeä ja pääsee liidettämään. Tämä muistan, että tossa oli toi kivi tossa Teemun putin edessä, joka varmaan vähän vaikutti siihen, että se putti lähti ylös, ettei ihan uskaltanut laittaa semmoista tavallista puttia. Ja mä olin ihan varma taas, että mä olisin laittanut ton putin, mä muistan olevani oikein semmonen super itse varma, että tää menee. Tossa tuuli enemmän, mitä niinku video perusteella näyttää, mut en laita kyllä mitään sen piikkiin silti, että huono putti, mut jatketaan. Miikalle ainut birdie, saa sillä boksin, muille paarit. Siirrytään väylälle 7. Par 3, 84 metriä. Jälleen apsi Miikalta. Päätyy sinne ihan puttipaikoille, vähän oli vajaa. Sitten mä lähden hakemaan samalla PA3 tämmöstä suoristavaa heittoa tosta ihan suoraan väylää pitkin. Tommonen heitto tulee tosi käytännölliseksi varsinkin tämmöisillä metsäradoilla, että heittää tommosella kulutetulla putterilla tommosia ylikääntäviä pehmeitä heittoja. Ville vetää vähän niinku tuolta takakautta, toi oli itse asiassa monella gameplanissa niinku vetää tuolta, vaikka siellä pari puuta onkin väistettävänä niin, että pitää jättää vähän niinku tuurin varaa, mut ne on sen verran siellä harvakseltaan, että sieltä voi kyllä ihan hyvin pelaa. Teemu lähtee vetää tämmöisellä vähän ylivakaamalla putterilla ja tommoista fleksaavaa heittoa tosta keskeltä väylää niin, että se olisi vähän niinku tosta kulmasta vielä taistellut takaisin, mutta tuli vähän liikaa kulmaa tai oli vähän liikaa vastatuulta. Miikalla tämmönen pidempi haku. Teemulla on varmaan mittaa vielä 13-14 metriä pusikosta haaraputti. Ja cha-ching! Mä muistan kun Teemu sanoi ennen puttia jo, että tää muuten menee ja kommentoi vielä sitä sen jälkeen, että mähän sanoin, että se menee. Ja sinne se meni. Money in the bank. Sama juttu mitä edellisellä väylällä. Huono putti. Halusin oikein näyttää tossa, että nyt menee, että vaikka viime väylällä missasin, niin nyt mä laitan tää. Että oli hyvä fiilis taas, mut
kuitenkin missi alarautaa ja paari. No on aina harmillisia, kun varsinkin kun pari tuommoista missaa kierroksen aikaan, niin, tai tossa tolleen niin perätysten väylillä, niin niitä vähän aina harmittelee, mutta pitää vaan siirtyä eteenpäin. Ville hakee, okei, eli väylä 8. Tämmönen doglegi pitää heittää suoraan. Teemu lähtee itse asiassa hakee jopa sinne kulman taakse, sinne doglegin toiselle osalle. Mutta tässä pitää heittää ekaksi suoraan noin 90 metriä ja sitten mennään oikealle suoraan 90 metriä. Ei oo ihan 90 asteen kulma, mutta kutakuinkin. Miika vetää nätisti apsin keskellä väylää. Mä lähden heittää M3 tämmöstä suoraa heittoa. Onnistuin siinä tosi hyvin koko kisan ajan. Toi oli vähän matala. Että tässä pitää olla tosi tarkka se avausheitto, että se on siinä sweet spotissa hyvin. No Teemu ei todellakaan sweet spotissa, mutta kun Teemullakin käpälää riittää, niin pystyy sitten kuitenkin taistelemaan ihan hyvillä paikoilla vielä niin jotain omiakin reittejään. Ja kuten sanoin, niin mulla oli ehkä 7-8 metriä vajaa sweet spotista, mutta ei ollut silti mitään saumaa pelaa väylää pitkin. Et piti vetää tuolta puitteen yli niin, että pyrkii vaan pääsemään mahdollisimman lähelle, mutta kyllähän pääsi sille johonkin 11 metriä, et ei ollut huono heitto. Villellä nätti lähäripaikka, olisiko matkaa ehkä 70 metriä tai ehkä jopa vähän vähemmän. Teemulla oli täällä nyt tää sen kakkosheitto, pitää vetää puitten yli, kolmosheitto ja nätisti tulee pystyy siihen maahan about 5 metriä. Vaikka Teemu menikin ihan omiin reittejään, niin nätti lopputulos. Miika on tommonen harvinaisempi, jälleen kerran harvinaisempi bäkkäri Antsa putterilla, että niitä Miika ei paljon heittele. Mut hyvin onnistuu sekin. Ja Teemulla paari. Erittäin hyvä paari, vaikka joutui vähän taistelemaan. Villen, no oisko paari putti ja se jää vähän matalaksi harmillisesti. No joo, mäkin puttasin siinä jossain välissä. Sitten on väylä 9, par 4, 131 metriä. Tässä voi mennä joko vasemmalta tai oikealta. Toi vasen aukko on se, mistä monet hakee. Se on vähän leveämpi mitä toi oikea aukko. Meikäläinenkin lähtee sinne hakemaan D2 tämmöisellä kulutetulla, kääntää nätisti yli, mutta vähän feidaa kuitenkin liikaa. Tässä on tosi vaikea saada sitä lopputurnia tonne oikealle tarpeeksi varsinkaan. Sitä saa sinne, mutta sitä on vaikea saada tarpeeksi. Villellä huono kikki tonne oikealle, tai no on tässä nyt itse asiassa yllättävän hyvä linja vielä, näkyy korikin nätisti tuolla aukossa. Mutta toi paikka nyt on varmaan vielä pahempi mitä toi äsken, vaikka vähän lähemmäs pääsikin. Taas bäkkäriä Miikalta. Nyt menee vähän liikaa vasemmalla, mutta itse asiassa tulee sieltä ihan hyvin läpi kaikesta. Teemulla hieno paikka pelata. Kakkosheitto, vaikka avaus ei ollutkaan niin hyvä, niin tosi nätisti sinne helpolla pöydipaikalle. Villellä on vähän troublesia nytte. Olisiko tää sitten 5. heitto? Bogiin. Ja ei huono runi, ei ihan huono runi. Vähän liikaa Ville vasemmalle. Ja mulla oli tommonen vähän pidempi eagle-runi, ehkä joku 25-30 metriä, et pääsi siitä vähän runaamaan, mutta ei mikään ihan arkipäivänä säkitys. Ja Teemulla nätti pöydi, vaikka avaus ei ollutkaan niin hyvä, niin pro-pelaaja haattaa pöydi siitä huolimatta. Mulle ja Teemulle pöydit.
Ja Villelle valitettavasti tupla bogi siihen, 6 kortti ja Miika otti paarin. Sitten mennään välälle 10. 90 metriä vasemmalle kaartava par 3. Tosi nätti heitto Teemulta. Tää on itse asiassa myös hyvä tämmönen vasuriväylä, koska oikeakätinen joutuu heittämään tässä semmoista suoristavaa heittoa, vaikka vasemmalle pitääkin mennä. Mutta semmoista hirveän jyrkkää hysseä tässä ei pääse vetämään. Mä lähdin vetää tuolla samalla kulutetulla PA3. Ja osuin, suoristi vähän liikaa, että oli vähän liian vähän hysseä ja osu oikealla puihin ja kimpos sit siitä tonne väylän vasempaan reunaan. Miikalla oli erikoinen, hän osui niinku tuohon yläoksaan, suoraan yläoksaan ja matkusti silti ihan korille asti about 7 metriä. Ja toi oli Villeltä tommonen täydellinen heitto kutakuinkin, että ihan täydellinen hysse, tarpeeksi loiva hysse, pääsee tuohon 7 metriin. Jes, hyvä putti. Birdie. Nätti. Miika laittaa myös helpot pois. Ja Teemulla on ehkä 6-metrinen helppo työ. Ja meikäläinen missaa Starframein. Muuta ajat ottaa birdit ja mulle paari. Sori äijät. Teemu lähtee vetää väylälle 11. Par 3, 97 metriä. Sama henkinen väylä kuin äsken. Heitto pitää olla kutakuinkin ihan samanlainen. Ehkä ei ihan yhtä jyrkkä. Et ehkä on vähän enemmän niinku tilaa tehdä hommia. Miika lähtee vetää apsia. Taitaa ihan hyvin päätyykin. Päätyisikö ehkä vähän oikealle korista. Ai. Ville vetää siihen ekaan puuhun tossa vasemmalla. Kimpo huonoa paikkaa. Meikäläinen vetää samalla PO3 edelleen. Se on luottokiekko tämmöisillä mettäradoilla. Varsinkin kun pitää heittää paljon tämmöisiä suoristavia heittoja. Tai ylikääntäviä heittoja. Ja Villellä on taas jonkin verran troublesia. 3. heitto kuitenkin nätisti sinne greenille. Miikalla ihan selkeä leijäppi vaan korjalle. Tässä on jyrkkä alamäki heti korin takaa, että siitä helposti voi mennä 8 metriin tai vastaavaa, jos pistää siitä ohi. Teemullakin vaikka se tippuu kori alle, niin lähtee rollaamaan. Ja no se jäi onneksi kuitenkin tohon vaan about 5 metriin. Villellä bogi putti. Yes. Vaikka onkin bogi, niin se on kuitenkin kivempi laittaa tommonen putti sisään kuin missata se. Ja mulle birdie 7 metriä. Vähän siinä meikäläistäkin jännitti, kyllä muistan tai kävi mielessä toi rinne, mut kun on noin vähän matkaa, niin sitä ei vaan parane miettiä ollenkaan tollasia asioita, että luottaa vaan siihen, että se putti menee sisään. Mulle birdie, Ville bogi, Miika ja Teemu paarit. Siirrytään väylälle 12, par 3, 85 metriä. Ja jälleen kerran sama kiekko, luottokiekko, kulutettu PA3. Siihen, olisiko siitä ehkä matkaa joku 7 metriä. Teemu vetää tämmöisellä tosi hakatulla putterilla tommosen ylikääntävän heitin tuolta metän rajasta. Ja nätisti liukuu tonne vasemmalle. Miikalle jälleen apsit. Joo, on itse asiassa 12/12 apsit so far. Miikalle, että kaikilla väylillä on heittänyt apsit. Ville vetää nätisti väylää pitkin, jättää ihan vähän matalaksi, mutta ollaan kuitenkin puttipaikoilla. Ja vähän oikealta ohi matka oli kuitenkin vielä yli 10 metriä. Ja mulla on about 7-8. Vähän alaraudan kautta, mutta jo onneksi kiipeä kuitenkin ylitte. Tässäkin tuntuu olevan kori vähän tommonen korkeampi. Täällä oli useampia tommosia, missä oli pitkä tolppa. Että on korit vähän
korkeammat. Ja muille birdit paitsi Villelle paari. Sitten mennään väylälle 13, par 3, 72 metriä. Tää on todellinen erikoisväylä. Mä ite lähdin heittää tätä tommosella tosi ylivakaalla F1, että vaikka mittaa oli aika vähän, niin paljon ylämäkeä, että pitää kuitenkin driverilla melkein heittää. Jotkut heitti midareitakin, mutta mä oikeastaan ton heittolinjan takia valitsin mieluummin driveri, että se suoristaa sieltä niinku ja lähtee liitämään. Tavallaan kun laitetaan kulmaa niin paljon, niin se lähtee liukumaan enemmän sinne oikealle. Kun tos pitää vetää vielä todella tiukasti se heitto. Miika vetää sit jonkun niinku aivan käsittämättömän heiton. Mä en ollut uskoa niinku silmiäni, kun se heitti ton heiton. Se heitti suoraan tosta metän läpi, mut ilmeisesti Miika oli kuitenkin löytänyt sieltä jonkun käpin mistä heittää ja nätistihän se tulee siihen 3 metriin. Ville kääntää vähän jopa liikaa yli, menee liian aikaisin tonne mettään. Teemul pitkä runi. Oho! Joo, toi meni itse asiassa ton puun kautta, mikä oli tossa Teemulin ja sitten korin vasemmalla puolella. Sen kautta osui alarautaa. Villellä sitten taas tommonen leijappi. Ja mulla oli mennyt vähän jopa pitkäksi, olisiko tosta vähän yli 8 metriä ja jätin taas alarautaa. Putti ei ollut niin hyvää tällä kierroksella mitä muilla kierroksilla. Muilla kierroksilla mä muistan, että mä laitoin melkein kaikki. Tää oli tähän asti kuitenkin silti paras kierros. Heitto oli parempaa, mutta putti ei ollut niin hyvää. Väylälle 14. Par 4, 138 metriä. Pitää mennä loivasti vasemmalle ton ensimmäisen puun ympäri. Näin, mut sit pitää myös kaartaa oikealta puolelta 2 toisesta koivusta, mitkä on about ehkä jossain 90 metrissä. Ja mulla osui nyt siihen oikeanpuolimmaiseen niistä kimpus sit tonne oikealle mettään. Ja Teemu tässä itse asiassa menee niitten välistä vai jopa vasemmalta puolelta vähän liian aikaisin, mutta joka tapauksessa päätyy hyvin tonne korista vasemmalle. Suht hankalaa paikkaa, mutta sieltä pääsee kuitenkin pelaamaan. Toi on unelmalinja. Kiertää ne kaikki puut. Ja tulee ihan keskellä sinne väylään sweet spottiin. Nätti heitto Villeltä. Miikan kakkosheitto osui siis eka siihen puuhun. Ja no toi tulee ihan nätisti. Ihan hyvillä paaripaikoilla. Siitä paikasta ei sitten enää paljon muuta voinut tehdäkään, mihin se avaus jäi. Mulla oli tämmönen tosi tricky heitto jälleen. Piti heittää A2 tommonen fore, mikä ensiksi tulee sitä puutunnelia pitkin, mikä siinä mun edessä oli, eli se paras aukko. Mut sit sen piti heti sen tunnelin jälkeen lähteä koukkaa oikealle. Eli tommonen ylivakaa approach disc oli täydellinen valinta siihen. Ja Villeltä oli ihan siellä sweet spotissa, että oli helppo laittaa sit siihen korin tuntumaan pöydipaikoille. Teemulta samantyyppinen heitto. Haetaan johonkin parhaimpaa aukkoa, mikä oli tällä kertaa linjasta vasemmalle. Ja sit sieltä haetaan koukkuu oikealle. Pöydi, ei ollut pitkä putti jäljellä. Miikalta hyvä paari. Ai. Noi ei oo semmosia putteja todellakaan mitä Ville missailis. Et Ville on erittäin hyvä puttaamaan. Ja sanoisinkin, että se on Villen vahvuus normaalisti, mutta ehkä tää kärkipuoli vähän jännittää. Väylä 15, par 4, 177 metriä. Lähin hakee D2 tuollaista taivasantsaa, eli tässä pitää niinku saada joka tapauksessa mistä vaan väylää, niinku tossa on niinku varsinaisesti se väylä, mikä nyt tulee pelaamaan omia reittejä. Mutta se pitää saada tosta väylästä lähtemään ja kartamaan sitten reippaasti oikealle, että siellä menee niinku sit se varsinainen väylä, mikä nyt vetää suoraan niinku sinne tavallaan tossa linjassa on se sweet spotti, minne halutaan pelaa. Ville lähtee heittää todennäköisesti jotain
alivakampaa driveri. En oikein nähnyt mihin meni, mutta muistaakseni ihan hyvillä paikoille. Miika jälleen apsilla. Tää onnistui muuten hienosti. Meni jopa vähän pitkäksi, mutta ihan siihen kuitenkin sanotaan, että 8 metriä. Jo Ville oli vähän liikaa täällä oikealla. Tässä oli aika paha paikka. Siinä oli puut heti niinku tossa heittolinjan edessä. Nätti kolmosheitto kuitenkin siitä huolimatta. Ihan korijuureen. Teemulla hyvä paikka. Päättää vetää kämmen lähestymisen. Nätisti. Nätisti menee ihan vähän pitkä. Ei pahasti. Mulla oli tämmönen... Mä pääsin aika pitkälle, mutta olin tuolla väylän vasemmassa reunassa. Ja tää heitto karkas niinku mun piti heittää tommonen vasemmalla kaartava korkea putti. Tommonen putti lähestyminen. Karkas vähän liikaa oikealle. Jätin tommosen pienen putin itselleni siihen vielä. Mutta onneksi sain kuitenkin birdin mukiin. Miikalt harmillinen missi. Teemu säkittää. Nyt oli itse asiassa noi tilanteet on aika jännät tällä hetkellä muistaakseni. Mitäs Miika on -14, Teemu -15. Joo, heillä oli erittäin kovaa kamppailua tässä koko kierroksen ajan. Tosi tasasta. Väylä 16-91 metriä. Tämmönen oikean käden hyssäväylä. Tää on semmonen väylä, minkä ei hirveästi pitäisi tuottaa ongelmia oikeakätisellä. Et Teemu lähtee vetää sitten taas forea, mikä on luonnollinen ratkaisu. Teemu heittää forea kuitenkin sen verran pitkälle, että pystyy helposti heittämään tämmösen 90 hyssä ja ihan täydellisesti 3 metriä. Miika vetää puitten ylitte. Ei tule yllätyksenä. Ja sekin tulee nätisti. En ihan nähnyt, että kuinka lähellä mahtoi jäädä, mutta ihan siihen puttipaikoille. Ville vetää nätin hyssän myös. Joo, siihen samoille paikoille, missä muutkin about. Miika on näköjään kauempaa, eli muut on aika lähellä. Nätti pöydi. Mulla on sitten suht helppo paikka. Haara putti piti vetää, että siinä oli toi haapa. Haapa oli vähän sellainen edessä. Ai. Ei. Kiipesi just alaradan yli. Oli niinku melkein jo sisällä, mut kiipesi just yli. Ois maistunut Villellä, ois ollut hyvä pöydi tohon kohtaan. Ja muut ottaa pöydi. Teemu -16, Miika -15. Tiukkaa vääntää. Sitten joo, väylä 17. Tää oli hieno väylä. Piti vetää avaus just noille paikkeille. Siinä on about sweet spotti. Mittava väylällä on 251 metriä. Ja itse asiassa tää oli tosi hieno Teemulta. Tosi hieno fore. Otti hieman huonot rollit siihen loppuun tonne mettään. Ja just siinä missä Teemu heitti, niin siinä vieressä on Mando, mikä pitää kiertää vasemmalta. Mikä näkyy tuolla toi keltainen merkki just tossa. Niin siinä on sweet spotti ja siitä on sit varmaan noin 150-160 metriä ehkä vielä korille. Semmonen vasemmalle kartava väylä. Pitää kiertää semmonen vasemmalle jäävä metsä oikealta puolelta ja sitten tulla sieltä takas vasemmalle. Niin kuin tässä näkyy, niin tossa on se aukko ja sitten sen pitää kaartaa siitä reippaasti vasemmalle. Mutta tässä on sen verran vielä matkaa, että tossa on turha lähteä koukkaan vielä vasemmalle, että muuten se menee mettään. Et Ville lähti hakemaan tosta vielä tommoista vähän suorempaa heittoa. Ehkä se meni vähän liian suoraan, mutta se oli ihan hyvä heitto kuitenkin. Ja tässä itse asiassa nyt nähtiin sit Miika ottaa kolmas heittotyyli, eli oikean käden backhandi. Eli Miika heittää oikean käden backhandia, vasemman käden backhandia ja oikean käden apsia. Et semmonen heittoarsenaali. Mulla oli täydellinen paikka ja oli tosi hyvä fiilis, että laittaisin tosta kipolle. Et muistan, että laitoin treenikiessillä ihan samasta paikasta about 5 metriä ja otin birdie.
Mutta nyt meni liian pitkälle ja liikaa oikealle. Meni liian suoraan oikeastaan. Joo, Ville oli vähän ehkä jopa liian suoraan tuolla, että olisi saanut koukkaa vähän enemmän. Ja sieltä jäi sitten tommonen vähän hankalempi lähestyminen vielä. Teemu lähtee vetämään nyt tämmöstä vasemman käden apsilinjaa, eli niin, että se heittää tosi alivakaan kiekon iso annukkaan korkealle, ja niin, että se kääntää niin paljon yli, että se tulee niinku selälleen alas. Vähän tuli linja liikaa vasemmalle, mutta toi on tommonen heitto, mitä Teemu on oikeastaan aina ihan huvikseen niinku heitellyt, ja siitä on tullut ihan käyttökelpoinen ase. Meikäläinen heitti sieltä metästä ulos. Ihan vaan, että pääsee ottaa paarin. Sama juttu Teemu, että laittaa alle vaan. Miikalla olisi ollut hyvä säkittää toi putti. Teemu sai nyt vähän niinku liian paljon karkumatkaa tuohon viimeisellä väylällä mentäessä. Sitten muille bogit ja mulle paari vikalle väylälle mentäessä. Meikäläinen -9. Ja tää oli niinku paras kierros niinku tähän mennessä muuta tässä kisassa. Just se, mitä mä lähdin hakemaan tähän viimeiselle kierrokselle, että sais hyvä viimeisen kierroksen. Ja parannettu tulosta. Heitin PA1 ton avauksen. Väylää 18 par 3, 106 metriä, reippaasti alamäkeen. Kori on tosi hankalalla paikalla tommosen kielekkeen reunalta. On vasenkätisellä itse asiassa parempi, koska tää nousu tonne korille on paljon loivempi, mitä jos oikeakätinen heittää hysseen. Se on tosi hankala korin paikka. Miikalta apsi. Ja joo, tää rollas autti. Se on vähän toi apsi, kun sitä on hankala lukea niitä skippejä rolleja, että miten se oikein lähtee, koska se tulee niin randomisti alas, että se voi lähteä vähän mihin suuntaan tahansa tai rollaa mihin suuntaan tahansa. Ville vetää tuohon tommosen varmaheito. Miikal meni siis autti, eli jatkaa sieltä autin rajalta. Ja pistää alle vaan. Tyytyy siihen sijaan, missä tällä hetkellä on. Oho, ja se oli itse asiassa tosi rohkea haku Villeltä. Ja tää oli nyt tää... Ai, tekee paha katto. Lähin hakee puttiin, menee just vähän ohi. Ja rollaa auttiin. Päätän sit kuitenkin vaan laittaa seuraava heito alle. Ja laittaa sit siitä voittoputin sisään. Tupla vogi, harmillinen lopetus, mut voitto on aina ihan kiva kuitenkin. Kierros -7. Villelle +4, Miika -4 ja Teemu -6. Avoimen sarjan top 12. Kärjessä meikäläinen, kakkonen Teemu. Kolmantena monta jaettuna Henri Perälä, Miika Räsänen, Jalle Stuur, Joonatan Häme, Miika Voutilainen. Siinä oli aikamoinen sakki. Naisissa voiton vei Vanessa van Dijken. Ja kiitos kuvaajalle, kuvaajille, videon editoijille ja etenkin teille kaikille katsojille. Katsellaan taas, koska tulee materiaalia. Moro!